Hyvää päivää. Minä olen Kullervo, Eestin poika. Minä myös Raimon kaveri. Ja minä olen kunnon herrasmies. Minä aina katson naisia silmiin, en ikinä katso alaspäin näin. Ja minun on pakko kysyä, että nämä ei varmaan ole aidot. No ei ne tietenkään ole. Ne on kyllä tehty ihan, ei nämä ole aidot. Ei ole aidot, ei. Ui, siinä on vanhaa Neuvostoliiton aikaa. Meillä ei ollut silikoonia ollenkaan. Ei ollut ollenkaan kurati tämmöisiä, mitä nykyaikana saa, kaikkea saa. Saanko minä kokeilla koskee niihin, jos ne ei kerran ei ole aidot? Joo, koski vaan ne on kyllä tehty ihan kankaasta ja tyynytäytteistä. On kyllä aika kovat. Voisi olla vähän vähemmän täytettä, tyynytäytettä siellä. Mutta on ne kyllä aika hienot, mutta... No ei ne nyt tietenkään ole aidot, koska mehän ollaan käsinukkeja. Juu, minä tiedän, mutta minulla teki aika pahaa. Minä olen juuri tullut ulos vankilasta ja minä olen kova mies. Kurati, minulla on kova nimi Eestissä. Minä olen Tartu Harjusta, minä olen kirkonpolttaja Kullervo. Minä istunut 15 vuotta, minä olen kunnon pyromaani. Niin olisiko sinulla, kun ei saa koskea kurati kavereitten naisiin, niin olisiko sinulla ehkä joku sisko tai tytär tai kenties emä? Minä istunut 15 vuotta Viro vankilassa ja minulla aika kovat paineet tällä hetkellä.